Nyt voidaan Kalevi aloittaa. Hei vaan Kalevi. Nyt tänään meillä olisi taas tämä virtuaalijumppa. Onko sinulla hyvä vointi? Jaksat hyvin tehdä jumppaa. Kiva. Sitten aloitetaan, niin kuin muistat, niin ensin voisit nousta seisomaan sieltä tuolista. Nouset siitä vaikka 10 kertaa, jos jaksat. 2, 3, 4, 5, 6. Hyvä. Sitten otetaan seuraava harjoitus. Painonsiirtoharjoitus istuen.